No niin, moi kaikille! Täällä jälleen Saltsu pelaa FTPn parissa. Nyt mä näytän, mitä täällä on. Täällä on tämmönen mehiläisarkku, ja se on muutama mehiläinen jo saatu. Pelaillut itsekseni, Ei teidän tarvi kattella sitä ainaista tylsää kaivelua. Täällä on tämmösiä kerätty spa. Siis paavanarinki ja kaikkea näitä kuumia tosiaan, ja sitten on täällä on kaikkea kivaa, täällä on materiaalia, redstonea ja rautaa ja jeloriimiä ja hopeaa ja täällä on kaikkea safiria ja periodia ja rubiinia ja timanttejakin mä oon löytänyt. Ja sitten täällä on kans aika lailla tavaraa. Sitten mä tein tämmösen mining turtlen. Ei tarvi kaivella itse. Siellä kaivaa niinku sun puolesta niinku. Tai pelaajan puolesta. Se on tehnyt tämmösen kirjahyllyn, kun mä saan näitä kirjoja. Se on mun roska pönttö. Joo. Nyt seuraavana mulla olisi tavoitteena tehdä niin smeltteri rakentaa. Ja nyt haetaan vähän materiaalia siihen smeltteriin. Tuon täältä. Näin. Tarvitaan hiekkaa ja savea vielä. Soraa mulla on kivasti jo. Mutta vielä. Joo. Tuolta saadaan savea. Tuosta noin. Hieman. Näin. Savea. Tästä näin. Tuot savet. Smelterin menee aika lailla näitä savea, hiekkaa ja soraa. Jonkun verran. Joo. Tästä nämä kaivetaan näin. Sitten otetaan tätä vähän sitten hiekkaa lisää. No niin, ja tästä näin hiekkaa. No, tästä hyvin muutot hiekkablokit tästä. Otetaan noin. Ja sitten niin joo, on muutettu. Tuo kyläkohdas asuttiin viime videossa, että muutettiin nyt tänne metsikköön. Mä tästä hakannut puita ympäriltä ja joo, tässä vielä hakataan hieman tätä ympäristöä tästä. Tuolla on mehiläispesä. Tässäkin on taappi. Niin se on tuolla päin. Täällä päin on se mun kotini. Uusi koti. Täällä näin. Täällä meillä on rakentaa jonkunlaisen talon. Jossain vaiheessa, mutta ei vielä. No niin, eli nyt sitten vähän näistä nyt sitten Niin. Se oli niinku muistaakseen näin. Joo, näin. Tää tosta nuo muutamat noin. 48. No, siinä on varmaan riittää. Otetaan tuonne nuo ja sitten laitetaan nämä. Noin. Laitin sinne. Sitten voitaisiin
Mutta laitetaan nämä tänne nyt noin ja sitten mä hakkaan tuota puuta. Tehdään tuosta saviirista kirves. Mihinäs mulla on keppejä tuolla. Ja tuosta noin. Ja sitten nämä näin. Noin, saatiin kirves. Rupiin saviirikirves. Joo. Mä hakkaan näitä lisää, näitä puita täältä. Ota näin. Harvennetaan vähän tätä metsää tästä. Sitten tämmönen perinteinen kysymys. Kuinka teillä katsojilla meni viikonloppu? Mulla meni ihan hyvin viikonloppu. Tuo vähän ulkoilemassa ja sitten vähän pelailin itsekseni tätä FTP:tä. Ja sitten vähän yritin piirrelläkin, mutta ei ollut piirtämiseen oikein inspiraatiota tai niin inspiraatiota. Sitten vähän tätä näin ja täältä vielä pikkuisen lisää näitä harvennetaan. Voitais kyllä tuosta hakata tämä. Täällä puhuu vielä tästä. Sitten alkais olemaan niin kuin ihan hetkeksi harvennettu. Tai siis varmaan on muutaman videon päästä aloita tekemään kunnon taloa tähän. Vähän mehiläisjutukki eteenpäin ja joo. Mehiläishommakin eteenpäin sitten. Tässä sitten vähän risteiteltyä puita ja noita puita saatais risteiteltyä ja risteitetty vähän mehiläisiä ja toritaan se mehiläis database tai analysointi laite ja sitten siihen tarvitaan se semmoinen laite kuin Carpenteri. Ja kun nyt sitten tämä eka tehdä smelteri, niin saadaan pronssia tehtyä. No ja, joo. Katsotaan tuolta muutamat tammet. Tästä. Tässä on ratkua. Semmoinen laite, joka tekisi tuosta hiilestä, tekisi öljyä, parempaa polttoainetta. Kumminkin tulee sitten jossain vaiheessa sitten hiilestä pulaa. Saada vähän parempaa polttoainetta tai tehokkaampaa polttoainetta sitten. Tuota noin. Voitais nyt oikeastaan voitais tää pikkuhiljaa lopetella, mutta mennään nyt eka kattoon kuinka tollan nuo niinku tää, no uunis on nuota hommat. Uunissa joo, täällä on jo valmistunut hyvin nämä. Näin ja siihen tarvii
Hän tarvii... kyllä se nyt on... Yksi... tankkeja. Yksi sitten tommonen. Joo, ja. Mä nyt nämä tänne. Karkkuihin nämä. Niin, se meni niin tuota. Tarvitaan sinne kyllä lasiakin sitten. Lasia. Joo, no, tuossa on lasit. Tuonne on nuo ja tuonne nuo loput puut. Ja sitten tuota... Joo, tehdään eka tämä. Ups, anteeksi. Sitten tarvitaan noita, eli se oli niinku noin. Sitten tarvii niinku näitä, niin tuo traini, tarvitaan yksi traini. Tarvitaan noin yksi traini ja sitten tarvitaan yksi traini ja sitten yksi control, eli se tulee noin. Ja sitten siihen piti sitten muistaakseen sitten noita näitä sitten. Nyt 3 × 3 = 9. 9 × 12. Onhan se niin, 12 kappaletta. Vai. Nyt sitä. Kun se nyt on? Onks niin? Tuota. Niin joo, se tarvii olla lisää noita laseja. Tuota. Yksi kontrolli, yksi tankki, 9 briksiä. Mutta siellä tarvii enemmänkin. Yhdeksän. 10. 19. Annaks? 9. 10. 10. Kerrotaan näitä. Joo. Me tarvitaan lisää noita. Lisää. Eli tuohan tuo ja sitten tehdään näin. Tuo tankki siitä noin. Joo, sitten katso mitä tästä tulee. 4 näitä. Ei näin riitä. Nämä ei riitä. Mutta joo. Nyt jatketaan seuraavassa videossa tällä kertaa. Ja luulen, että niin me lisää keräämään noita tarvikkeita taas Svelteriin. Joten sille paikan tänne johonkin.
Joo, tämä video oli tässä tällä kertaa. Ja Saltsu sanoo, moikka moi! Moi katsojat ja kiitos kun katsoitte.